se olisi sitten Portugali siinä ja tänään vielä tommonen 3 tunnin ajomatka Pohjois-Espanjaan. Piti vielä viimeisimpänä Portugalin puolella käydä tän reissun parhaaksi todetussa ruokakauppaketjussa eli portugalilaisessa Continentessa ennen kuin painuu tonne lihansyöjien luvattuun maahan Espanjaan, niin täältä sai vielä Oatlia ja kaiken näköistä muuta kasvisproteiinia jääkaapi täyteen, niin selviää Espanjan läpi. Ei muuta kuin menoksi. Moikka ja tervetuloa mukaan meidän pakureissulle tällä kertaa Pohjois-Espanjaan. Täällä me saatiin nauttia vielä viikko auringosta ennen kotimatkan alkua. Aloitetaan video tällä kertaa San Cibrán kylästä, jossa hengailtiin töitä tehden pari päivää. Seuraavaksi meidän matka jatkui Fotsiin, jossa päästiin iltalenkille vähän erilaiselle rantaraitille, kun ollaan kotona totuttu. Ollaan oltu pari päivää Pohjois-Espanjan puolella ja täällähän kansa viihtyy. Nyt tultiin tänään paikkaan nimeltä Foz. Käytiin just pyöriä tuolla kylän läpi ja ihan mukava rantakaupunkihan tääkin on. Äsken vedettiin Pollo Limoncellot portugalilaiseen feikkikanaan. Yllättäen apukokki, kuka istui koko kokkaamiseen pihalla, niin tekee sitten jälki Pollo Limonelloista, tiskaa kaiken. Ja huomenna olisi sitten tarkoitus lähteä tommoselle Praia de Catedralille käymään aamutuimaan tai aamupäivästä. Et sinne ei pääse kun laskuiden aikaa, että se pääsee sinne rannalle kävelemään ja siellä on sitten kaiken näköistä, ei voi sanoa luolaksi, mutta kivitunneleita, mikä sitten yllättää nousuveden aikaan, niin on sitten veden vallassa, niin toivottavasti kerätään ajoissa ja kerätään ajoissa poiskin, niin ei tarvii uida. Ei välttämättä kauhean kiva juttu. Ja mitä muuta? Tässä nyt Espanjassa vajaa viikko vielä, kunnes töräytellään itsemme Ranskaan, josta mennään eteenpäin kohti kotia. Tästä pikkuhiljaa kotia kohti. Joo, tässä oltiin tässä Fozin Nurtsi-parkkipaikalla muiden saksalaisten ja espanjalaisten kanssa. Ja ei taas paljon lähemmäs voi rantaan päästä, että siinä ei ollut käytännössä kuin pieni kinttupolku meidän ja rannan välissä, niin ihan kiva. Tuossa taas näki hyvin paljon toi laskuvesi laskee ja nousuvesi nousee. Illalla mentiin pötköttämään, niin ei ollut. Tai vettä oli paljon ja aamulla kun herättiin, niin siitä se sitten hävisi.
Olipas hieno ranta. Vesi oli kuitenkin sen verran kylmää, että kirpas kun vahingossa uppos kuoppaan reittä myöten. Tästä meidän matka jatkui kohti seuraavaa yöpaikkaa, majakan juurelle. Seuraavana päivänä lämpötila alkoi kohoamaan hellelukemiin ja me suunnattiin ihanaan pieneen rantakylään Lastresiin, jossa nautittiin viileästä merestä, ihanasta maisemasta ja hyvästä juomasta. Tultiin seuraavaan paikkaan tänne näköalapaikalle, niin täällä oli vielä näköala ravintola. Ja tosiaan nyt ollaan Asturiaksen maakunnassa vai ruhtinaskunnassa vai missä kunnassa ollaankaan, ja täällä tämän paikan juttu on siideri. Niin maistetaan nyt Sidra Naturalia. Meinasin tilata ajattelin tilata 2 siideriä, niin se tulikin sitten mennä tulla 2 tämmöstä 07 lekaa. Niin äkkiä stoppia sillä, että otetaan 1, vaan pitää vielä ajella pois täältä. Näin. Hyvä on. Ulikoinnin jälkeen suunnattiin tämän reissun hienoimpaan parkkiin, jossa meidän tulevan yön naapurit jo meitä odottelikin. Sitä päästiin vaan transitilla ylös tämmöiselle perusvirkistysalueelle aika hienoilla maisemilla. Vähän jännitin tuossa mäessä sen jarrurempan jälkeen ja varmaan huomenna jännittää vielä enemmän kun mennään alaspäin, mutta tää on yksi semmonen paikka mitä itse olin odottanut jo kauan. Aurinko paistaa, 25 astetta lämmintä ja täällä istuskellaan lehmien kanssa. Ei olisi voinut paljon paremmin mennä. Tässä nyt sitten odotellaan auringonlaskua ja huomisaamun auringon nousua pitäisi olla aika hieno. Kyllä, täällä kelpaa lotjottaa penkeillä.
kyltti, että märkää sementtiä. Mä saan astua tänne. Jalka jää jumiin. True story. Kannatti herätä ja ryömiä ulos autosta aikaisin aamulla. Oli ihan uskomaton auringon nousu. Tästä meidän matka jatkui alaspäin ja jarrutkin piti onneksi mäessä. Käväistiin vielä herkkulounaalla ja kastamassa jalat mereen Janesissa, joka oli meidän Espanjan reissun viimeinen stoppi.